No. No. Good, good. Vai no vittu, saatana! Säkeistöni. Entäs kun mä tuonne hyppytorille tai tanssilavalle hengailen? Alakartte. Ja. Sanoa, että toive olisi, että nämä teidän toive se vittu ole niinku ihan selvi.
lyhyitä, mitään 7-minuuttisia tai 6-minuuttisia, eikä edes mielellään 5-minuuttisia, vaan just tämmösiä aika lyhkäisiä, niin niitä sitten ehtiipi soittaa vähän useammankin yhdessä lähetyksessä. Mutta kun meidän taajomiksi mun vanhat on astalla peräjärjellä, kun ne käy molemmat kaupassa töissä. Voi vittu. Mutta laitetaanpa nyt seuraava soimaan. Oot se niinku ihan selvinpäin, hei. Huonokuntoinen kasetti, tässä on tähän tälle kasetille on tehty, kun tässä on hirveästi tämmöistä maalia ja erivärisiä maalia jotakin roiskunut tähän. Ja tästä on toi paperikin vähän repeytynyt tästä, mihin voi kirjoittaa. Mutta tällä tässä lukee tommosella huonolla käsialalla, että miksi kamalat hajoaa. Onkohan tuo nyt sitten kappaleen nimi vai mitenkä, mutta laitetaanpa soimaan. Tarvitaan, että on. Missä on tuolla
pohjaan. Vain tehtaan hajuamme yhdessä kirottiin. Ja nuokkarimäessä oli häviäjä viimeinen ylhäällä. Ja noista päivistä ei oo kurippeen jäljellä, mutta aikuisuuteen jotain parempaa. Oli laudassa lohi käärmeellä sininen pohja. Amerikasta asti taloilla tilattu. Tenniskentällä kevään ensimmäinen paljas kohta. Yhdessä hytysää kesää pilattu. Vuoren metsään kaljat piilotettu. Ennen kaupunkia kymppikassi ja malluaski. Joku lukiolla eleen se parhaankin maniski. Ei saa menettää peliä, isä muistaa tytölle hyvillä. Mikä olo? Ei saatana! Voi vittu! Voi vittujen kevää! Ja kun vähän kasvettiin, kaikki takaisin korkoille maksettiin. Ja noista päivistä saatana.